Tuolla aikaa on tämmönen rietas ilmi. Hei Pottu, voisitko hieroa kullia minua? Pottu, voisitko ata? Missä se zoomi on? Zoomi oli vielä! Onpa hyvä, nyt minä kehittelin tämmösen telinne. Mä voin tällä telinnellä, niin mulla on tämmönen kääsä nyt tämmönen... Minä pystyn tätä kuvailemaan vaikka mistä. Tämmösen telinneen kehitin nyt tuosta rikkimänneestä kolmijalasta, niin nyt minä voin kuvailla näin kätevästi. Pystyn tekemään niin semmosen oman sarjan Flesh Hunter. Pottu potato dokku olisi Flesh Hunter ja pystyy semmoseen pornopätkiä kuvaamaan, kato kun niin suoraan tästä kuin vettä. Baby. Baby, do you like me, I fuck? Yeah, do you fuck? Do you like me, I fuck you, pussy? Fucking bitch. Voi jumalauta. Pottu kois Flesh Hunter. Potato dog kois Flesh Hunter and hunting pussies. Potato dog kois Flesh Hunter and hunt pussies in the town. Flesh Hunter, potato dog kois Flesh Hunter vol 1. Out now in the stores. Tämmönen kato. Tämä on sitä kolmijalasta. Otettu. Tällä on hyvä vittu. Kuule hyvää kuule tällä nyt. Tämä pitää tässä on ne kuvalla. Paljon parempikin tuossa käysä pitää tuo noin. Nyt ovat ottaneet yhteyttä vaikka mistä. Minä en tiedä, johtuuko se sitä radiosta, kun on siinä Suomi-pupissa, niin on tullut yhteydenottoja vaikka mistä, saatana. Ihme paikasta perkele ottaneet yhteyttä ja tuota... En tiedä, pitää katsoa tuossa, mitä niistä voisi saada aikaa, mutta minä en tätä... Vieläkään minä en ymmärrä tätä touhua, että mitä tämä on tämä YouTube. Minä ajattelin, että tässä alun perin ajattelin, että tästä vaan videota tehdä. Ja minä ollaan, niin kohta pitää perkele juota kuin puolukka pillussa, kuule ympäri mäkiä, kuulee vaikka minkälainen se tilaisuus. Helvettiin. Mutta ei, katsiin, jos ottaa mukavia semmoisen, niin voiko sitä käydäkin. Niin. Enään pois. Mennäpäs kahtumaan. Minusta tuntuu, että sillä taas tämä Brunonin lintujen yllä... Oliko se nyt? Bruno! Minä kuulin, että sinä olit kuule lintujen tiellä. Tänne olit mennyt. Tiellähän ovi auki. Oliko mennyt lintujen ruokia taas syömään tuolla? Häh? Ootko tuossa lintujen ruokia mennyt syömään? Istuppa nyt siinä. Sanoppas katsojille, ootko sä ollut tuhmana täällä? Ootko? What the girls are in the other world? In the Thailand and in the America and what the girls are there? Are there good pussies girls? I have thinking. Maybe someday I come to America and Taimaa. I go to other countries and look the other countries girls and lick the pussy with my mussakis.